No se on moro. Pitäisikö se vihdoin viimein tehdä tästä meikän käyttiksestä video? Tosiaan, mä oon nyt melkein viimeiset puoli vuotta tämmöisellä Audin 1.9 dieselillä vuosimallia 2004 ajellut työmatka-ajoa. Ja kilometrejä on nytten karttunut semmonen vähän reilu 10 000 jo. Tosiaan, kyseessähän on Audin Bertha 6, eli P6-koppanen Audi A4 sedan-mallisena. Kilometrejä tällä Audilla on jo takana aika ruhtinaalliset, melkein 500 000, 476 780. Koriltaan tämä on kumminkin yllättävän siisti kilometreihin ikänsä nähen. Tämä auto on kumminkin suurimman osa elämää viettänyt Lapissa, eli suolateitä tämä ei ole juurikaan nähnyt. Keulalla siellä on upotettu tuommoinen lisävalo. Mä oon viime viikkona kuvaillut joitakin pätkiä tästä autosta talteen, koska on pitänyt vähän värkkäillä sitä sun tätä. Ja ensimmäisenä voitais lähteä katsomaan, kun tässä autossa on eperi, eli polttoainekäyttöinen lisälämmitin. Se ei toiminut tässä autossa oikein hyvin, joten sitähän piti vähän värkkäillä. Joten voitais vähän lähteä katsomaan, että mikä siinä oli vikaan. Tosiaan pitäisi Audiin vähän pientä remonttia tehdä. Muutamat polttimot vaihtaa, kun oli palannut. Sitten tuolla on eperi, polttoainekäyttöinen lisälämmitin, niin sinne pitäisi laittaa vähän lisää maadoitusta, niin se toimisi paremmin. Semmoista pientä myyntihuoltoa tähän suorittaa. No niin, sieltä on nyt eperi napattu irti, ja se on nyt täällä. Nyt pitää alkaa tutkimaan, että mitä se tämä peli on syönyt. Tosiaan, nyt mulla on tämä eperi tässä tällainen raakasti purettuna. Ja niin mäpä vähän selitän, mikä tässä on vikana. Todennäköisesti. Tosiaan, kaveri mulle tämän kertoi, että minä itsekään tätä olisi tajunnut. Mutta se sillain oireilee, että kylmänä se ei taho jaksaa välillänsä käyntiin. Joskus se lähtee, joskus ei. Ja niin siinä on semmonen maadoitusvika tuolla puhaltimella. Se puhallin ei saa tarpeeksi maadoitusta, jolloin se ei pyöri tarpeeksi lujaa, jolloin tämä eperi varmaan sitä hoksaa jonkun vikakoodin ja se sitten se ei niinkö lähde sytyttämään sitä. Ja tämä niinkö kylmällä kelillä se tekee sitä useimmiten. Sen saa korjattua sillä, että sinne laittaa lisää maadoituksen tähän puhaltimelle. Siellä nyt on pumppu tyhjänä, niin se kuulostaa vähän raakalta, kun siellä ei ole nestettä. Nyt siellä pyörii puhallin. Nyt alkoi pumppu pelaamaan. Se pyörii paljon lujempaa, kun antaa lisää maata. Äskeisen kuulette sen eron. Noin. Siinä on lisää maa. Siinä ei ole mitään vaata. Joo, sammutet tähän. Mutta joo, siinä on vika. Seuraavaksi mä tinaan tuohon lisämaadoituksen. Joho, ulostulo tulee tuolta samasta, mistä tämä johtosarjakin. Ja tämä johto laitetaan sitten suoraan akun maahan. Nyt tyrketään tämä johto maihin. Sitten kun se sai sinne veden, niin hiljeni huomattavasti. Nyt pumppu napsuttaa siellä ja katsotaan, saako se sitä sytytettyä. Kuunnelkaapa. Siellä eperi hörisee. Jaha. Se teki näköjään pikku pakkase. Katsotaan, saajanko me Audia käynti. Tosiaan tässä on kaukosäädin, niin ei tarvitse kuin tästä painaa, niin pitäisi lähteä eperi hyrisemmän. Toivottavasti lähtee.
Kuunnelkaapa vaan. Täällähän meillä Eperi hienosti hörisee. On kyllä ollut hyvä ja onnistunut korjaus. Ja vaikka tämmönen vähän kylmempikin pakkasilma on, niin Audi pitää kyllä hyvin nuo lämmöt 90. Joo, tosiaan sehän alkoi Eperi hörisemään ja on kyllä huippuvaruste, varsinkin kaukosäätösenä. Sittenhän sitä tuli vähän tätä kuskin puolen ovipahavia irroteltua, koska ei toiminut tuo kaukosäätöinen keskuslukitus. Hypätäänpä siihen remonttiin. No. Täällä on näköjään jotakin korjauksia jo tehty, mikä on tää aika tyypillinen vika näissä Audissa, eli täältä menee johot poikki. Ja tämä yksi liitos täältä ainakin irti. No niin, siellä menee nyt uudet johot ja nyt meillä pitäisi myös lasin laskea. Talvirenkaana tässä autossa on Nokian hakkapelit takasit. Ihan hyväkuntoiset nastat vielä tallella. Niillä ajelee vielä ainakin ensi talvenkin. Se on taas tämä Audi päässyt vähän likaiseksi. Ja on tätä tullut aina silloin tällöin pestyä. Värinsä puolesta on aika optimi, nimittäin tässä tuo lika ei ihan hirveän hyvin edes näy. Mutta katsotaanpa pätkä, miltä se näytti puhtaan. Seuraavaksi sitten voitaisiin vähän pesasta tätä autoa, kun ei ole oikein vähän aikaa kerennyt, niin se on päässyt vähän likaiseksi. Saatiinpa Audista nyt enimmät liat pois. Kyseessä on kyllä kohtuullisen siistikuntoinen noihin kilometriin nähen. Tosiaan ei täällä nyt aivan hirvittävän isoja lommoja ole. Eikä ruostettakaan. No syy on siinä, kun tämä on pohjoisen auto. Niin se on ihan... Ei ole ajettu suolateitä kovin paljon. Nyt kun tämä on tällainen puhtana, niin tätä on hyvä kahtella. Mistä mä löytäisin siinä ovessa pikkulommoa? Tässä ei oo kaarekkaan edes ruosteessa. Aika harvinaista. Seuraavaksi sitten vähän pientä kuivailua ja sitten vois vähän tätä sisätilaa siistiä, imuroja tuolta. No nyt on hallikin puhtana, niin on hyvä huomenna tulla jatkamaan työhommia. Mutta niin on myös tämä Audikin puhtana ja tuli tosiaan vähän imuroitua ja siistittyä muutenkin, niin on mukava nyt lähteä ajamaan. Sisältäkin tämä on ihan kohtuullisen siisti. Jos ihan viimeisen päälle haluaisin, niin pitäisi nuo penkit ehkä jollakin märkä imurilla imeä. Ja tämän verran ajetuksi, niin aika siisti. Tuossa on pikkusen lähtenyt tuo kangas pois. Mutta ikäiseksi ja kilometrein näin, niin yllättävä siisti peli. Takana onkin nyt vähän enempi tavaraa kuin näitä kaiken näköistä. Ja nytten kerta tässä nosturilla on auto, niin sehän sama nostaa ylös, niin näette vähän miltä se näyttää tuolta pohjasta. Täällä on ihan suhkot ehjät nämä kaikki muovit, pakoputket ja systeemit. Se oli semmonen pohja siinä, ei muuta kuin lasketaanhan auto alas. Tässä vehkeessä on tosiaan 1.9 turbodieseli, todella luotettavaksi todettu moottori. 85 kW siinä on tehoa, eli
oliko se nyt 115 hevosvoimaa. Sitten videon loppuun käydään pikku koeajo vielä testaamassa. No koitetaanpa nyt sitten ihan ajajan näkökulmasta tätä autoa. Tosiaan, mulla on noin reilu 10 000 kilometriä täällä nytten työmatka-ajoa takana. Ja ei kyllä isompaa valittamista ole tästä autosta. Hyvin on lähtenyt käyntiin ja hyvin on toiminut. Eikä sitä sen enempää tämmöisestä halavasta käyttöautosta toivokkaan. Tämä on yllättävänkin hiljainen ja tasainen ajettava auto. Ja Nottalan virenkaski on ihan ok kuntoiset, niin hyvin pystyy niillä ajelemaan. Ajo olen tosiaan hyvä. Kun vedättää tällä autolla, niin kuuluu semmonen pieni vihellys tuolta turposta. Se on kulunut niin kauan kuin tämä on minulla ollut ja edellisellä omistajallakin on kuulemma kuulunut. Ja ei kumminkaan syö öljyä ja ei savuuta ollenkaan. Eipä tätä turpaa hyövännyt vaihtaa. En tiedä, onko se kulumasta johtuvaa tai sitten onko se joku ahtoputken pieni vuoto tai mikä siellä on. En ole löytänyt sitä vikkaa. Nyt kuuluu, kun vedättää tällä kaasupohja sanon, niin kuuluu semmonen ääni. En tiedä, kuuluuko videolle. Tai enpä ole siihen kiinnittänyt niin huomiota. Antaa kuulua. Laittaa radiota isommalle, niin ei kuule sitä. Nyt tullaan tosiaan moottoritielle. Lujemmissakin vauheissa tämä on hyvä ajaa. Ja lähtee niinkö tämmönen vakio 19 pitääkin lähtiä. Pääsee ohi. Pääsee ihan hyvin ohi. Ja vakionoppeiden säädin toimii tuolta, niin mukavasti matka taittuu sitten vakkarin kanssa. Kertaakaan ei ole mikään vikavalo syttynyt minun aikana tähän autoon. Yllätys sinänsä. Ja täällähän tiet jo sulaan. On melko keväistä. Nythän täällä on tiet auratut. Niin se vaan alkaa aurinko laskeutumaan ja ilta pikkuhiljaa hämärtymään. Ja tulipa vähän Audia kahtelta, että minkälainen vehe se on. Ja mullahan olisi tarkoitus laittaa tämä vehe tosiaan myyntiin. Ja tilalle olisi vähän tarkoitus laittaa jotakin ehkä nelivetosta, vähän tuoreempaa autoa dieselinä, koska tulee kumminkin kilometrejä sen verran paljon. Ja silläpä minä nyt tämän esittelyvideon teinkin, että tämä on samalla vähän tämmönen myyntivideo. Mutta pistähän videolle peukkua ja kanavaa tilaukseen, niin näemme sitten ensi videossa. Moro!